aamulla kun mä tulin ensimmäisen kerran, niin oli kauhean hyvä fiilis. Täällä oli just kauhean nättiä, oli puhasta. Ja siinä vaiheessa vielä ei ollut kauheasti näitä muita koululaisia, niin tuli just semmonen niinku fiilis, kun sä astut ensimmäistä kertaa tyyli just jonnekin vaikka hotellihuoneeseen, kun kaikki on just kauhean siistiä ja... Olihan tää aika hieno näkyy tossa, kun kävelin linja-autossa tänne päin, niin valot päälle ja oikein hienoa lasia tälle ja isot rappuset. Puhasta ja oikein hieno. Modernit tilat ja sitten raikkas ilma heti ensimmäisenä pistin enää koulua, kun ummehtuneita ilmoja edellisinä vuosina. Tämä oli niin kuin tosi jännää ja aika niin kuin mielenkiintoista tulla ja nähdä niin kuin ekan kerran, että millainen tämä koulu on. Ja mun mielestä tosi semmoinen raikas, just tyylikäs, että mukavan näköiset tilat ja silleen niin kuin just meitä varten vähän niin kuin suunniteltu. Mun mielestä luokissa oli hyvät nämä penkit, että ne menee niin kuin säädettävät ja sitten... Joo, sen näin saa suoraksi. Joo, ja sitten siellä oli se vaihtoehto, että sä pystyt halutessa, sä pystyt seisomaan siihen tällaisen matto. Ja pulpettia ainakin meidän luokassa sai kanssa säädettyä. Joo, ihan hyvä. Ainakin opiskelun motivaatiota lisää just tämä, että uskoo. No mä tiedän, jotenkin tulee kauhean tyylikäs olo, kun on täällä verrattuna sitten vanhaan kouluun. Että täällä on kauhean niin kuin valoisaa, paljon ikkunoita. Ja no tila ehkä vaikuttaa sinänsä pieneltä, mutta sitten se sisustus on tehty silleen, että se kuitenkin samaan aikaan vaikuttaa kauhean avoimelta. Vähän se on ehkä aluksi semmoista opettelemista, vaan mä opettelen oppilaillakin, että miten ne tilat niin toimii ja vähän uudet laitteet ja kaikki muutkin.